No niin, rakkaat katsojat, 26.11. tätä vuotta 2024 tuli sitten murheellisia uutisia, eli elokuvaohjaaja, tuottaja, käsikirjoittaja Jim Abrahams menehtyi sitten 80-vuotiaana ja sen kunniaksi me sitten käsitellään Hot Shots 1 ja 2, eli klassikkofilmit, mutta me siis oltiin muutenkin tekemässä tää kyllä. Että Matti oli poikiensa kanssa kylässä ja sitten mä lähdin jo himaan, niin sä lähetit viestiin, että oli just tullut uutinen, että Jim Abrahams menehtyi. Se oli joskus illalla, että siis hämmästyttävä sattuma, että samana päivänä kun katsottiin tää ykkönen, eli yleensä me katsotaan samana päivänä niin kuin molemmat, mutta niin kuin, nyt oli poikkeus, niin ykkönen kun katsottiin, niin samana päivänä tuli sitten ilmoitus, että näin on siinä päässyt käymään. Että joo, leukemiaan kuoli, että 20 vuotta oli sairastanut, että aika hyvin kuitenkin pystyi elämään terveen, suhteellisen pitkän ja terveen elämään kuitenkin todella vakavan sairauden kanssa. Parhaitenhan kyllä tämä herrasmies muistetaan sitten yhteistyöstään sitten Zucker Abrahams Judge-tiimistä. Niin Zuckerin veljekset ja hän sitten siinä myös tuottaja ja käsikirjoittaja asemassa lähinnä. Kyllä, ja siitä tuli sitten tästä yhteistyöstä, että meille tuli semmoisetkin elokuva kuin Hei me lennetään 1 ja 2. Ja 2 ei ole. Eikö? Se ei ole millään tavalla Zucker eikä Abrahams, se on ihan täysin eri porukka. No ilman se tuntuu vähän erilainen. Mutta kuitenkin mies ja alastona se ymmärtääkseni jokainen filmi on. Joo, ja sitten tää Hei me nauretaan Kentucky Fried Chicken, vai mikä Kentucky, mikä Kentucky Fried Movie. Movie Chicken. niin, hänen ensimmäinen, tai heidän ensimmäinen teos oli tosiaan vuodelta 1977. Unohtamatta tietystikään Top Secretia. Niin. Top Secrets tuli 84. Yes. Mutta siinä välissähän oli sitten tää Police Squad ja mies ja alastomat aseet. Että niin aivan Police Squadikin on siinä, totta kai joo. Mutta joo, mennään sitten itse asiaan, eli tänään siis puhutaan Hot Shots 1 ja Hot Shots Part 2 elokuvasta, joo, eli 91 vuoden elokuva tämä Hot Shots 1 ja tässä näyttelee Charlie Sheen ja sitten Lloyd Bridges ja sitten kukas tää oli tää jätkä Cary Elwes ja myös sitten semmoinen kaunotar kuin Valeria Golino. Italialainen. Jep. Ja tämähän parodioi sitten Top Gunia. Eikä vaan pelkästään sitä. Tässä on niinku pikkujuttuja esimerkiksi muun muassa Rockista. Joo. Eli spoof-elokuva, missä Charlie Sheen esittää tämmöistä äijää kuin Topper Harley, joka on sitten 20 vuotta sitten ollut dramaattisessa hävittäjäonnettomuudessa. Eikö hänen isä kuoli? Niin, sen isä kuoli, se Mailman, oliko se sen koodinimi tai jotain, mutta siitä sanoi hirveitä traumoja sitten, että ei pysty lentämään hävittäjää sitten. Ja sitten, on mikä se operaatio, mä kirjoitin sen ylös, se operaatio Sleepy Beaver, vai mikä on tämmöinen Yhdysvaltain armeija kuin salainen hävittäjäprojekti, niin sinne tarvitaan sitten porukkaa ja siitä sitten Topper Harley palaa sitten niin kun, tosi toimiin sitten jo, operaatio Sleepy Weasel oli tää, joo. Ja siinä sitten periaatteessa mennään ihan suoraan juonta, mitä esimerkiksi Top Gun. Siis ihan suoraan juoniin. Eli mennään Top Gunin niin kuin juonta edetään, mutta hassutellen kaikki Top Gunin tapahtumia. Avainkohdat hassutellaan tässä ja myöskin sitten tässä on tanssii susien kanssa. Parodia Rockista ja Tuulen viemästäkin oli tällä ja näin. Ja siis tämähän oli tavallaan niinku, silloin kun tää tuli, mä muistan kun tää tuli, niin tää oli tavallaan sellainen ilmiö. Niinku, kaikki oli nähnyt, kaikki piti katsoa. Joo ja se oli tieksää siinä, että sä olit sen 5.-6. luokkalainen. Tää oli sulle ihan täydellinen elokuva. Joo, siis mä muistan, että tää oli ihan sikahyvä. Niinku. Siis tää katsottiin monta kertaa ja tällä. Ja siis kaikkia näitä vitsejä toisteltiin. Ja aina tässä on mun mielestä ehkä hauskin ollut tää justiin tää Lloyd Bridges, tää Amiraali Benson. Sitten. Siis se on niinku sen tämän leffan niinku varassa todella. Joo, tai leffa on sen varassa. Siis voi sanoa ihan puhtaasti sillä. Ja siis Lloyd Bridges oli sitten noissa Hei me lennetään -elokuvissa, että joo, että siis tuttu casting, että kyllä tässä on tuttuja näyttelijöitä käytetty, että jos katsoo Zuckerin elokuvia ja Zucker Abrahamsin elokuvia, niin aika lailla samoja näyttelijöitä. Mun mielestä se on aika lailla samanlainen hahmokin tässä, kun Hei me lennetään. Siis semmoinen ihan älytön sekoilija, siis semmoinen niin tosi seniili äijä. Siis tää, mikä mulle tuli ekana mieleen aina se, kun se, että vittu, mihinkähän tää lennosto on menossa, kun kukaan ei tee mitään. Eli kato tätäkin, kun se katsoo taulua, niin sitten tyypit seisoskelee siellä lentokentällä. Hei, Richardson, why don't you do anything? Kato nyt, kukaan ei tee mitään. Siis
siis se on just semmoinen offbeat äijä, se puhuu niinku ihan koko ajan eri asioista kuin muut ja tällä. Mä en tiedä, olisiko siinä paljon niinku, onko siinä improvisoitu kauheasti? No varmasti siis se, mä luulen, että Lloyd Bridges sille sanoo, että nyt saat revitellä rauhassa. Se tuntuu niin luonnolliselta aina kun se on ruudussa sitten. Sanopas muuten joku toinen näyttelijä Lloyd Bridgesin ohessa, joka sopii niinku vakavaan elokuvaan ja tämmöisen täydellisen crazy komediaan. Mä niinku, siis, koska melkein 50-50 tää jätkän elokuvat on, siis silleen, että se tekee komediaa ja vakavaa. Melkein haluaisin sanoa sitten poikansa Jeff Bridges. Niin. Mutta onko se tehnyt tämän tyylistä niin slapstick-komediaa sitten? Ei oikein, vaikka kyllä mun mielestä toi Big Lebowski niin on se aika hyvä komedia kyllä, mutta ei se ole tämän tyylinen niin goofball-komedia kuitenkaan. Ei, mutta siis tosiaan, että toi Lloyd Bridges on, niin kuin, siis se on niin pitkä linjan ja näyttelijä, että se on varmaan 50-luvulta, 40-luvulta asti varmaan. Kyllähän Leslie Nielsenkin teki tosi paljon vakavia rooleja. Ja muun muassa Creepshows. Joo, ja siis sillä on ihan helvetin iso filmografia aina 50-luvulta noin, mikä tää on, tai Forbidden World, Forbidden Planet, niin joo. Mutta anyway, tää siis, kyllä siis tää oli, niin kuin sanottu, tosi suosittu filmi silloin. Tää tuli katsottua miljoona kertaa silloin, mutta nyt en ollut katsonut tätä varmaan niinku. Siis, mä en ollut yli 10 vuotta reilusti, siis, varmaan 15. Siis kuvaavaa on se, että siis mä en ollut tätä varmaan DVD-aikana katsonut, mutta nyt katsottiin sitä pitkästä aikaa, mutta täytyy sanoa kyllä, ei ole niin hyvin kestänyt aikaa. Ei, se oli kyllä. Se, että mä voin sanoa, mä tuossa ihan lyhyen ajan sisällä mä oon kattonut Mies ja alastelma, se 1 ja 2, niin ne on vittu, ne on hyviä. Ne on edelleen niin kuin, siis, melkein maailman parhaita komedioita. Joo, siis, silloin Japenkin kanssa yhteiskatselussa katsottiin noin, niin siis ne on ihan loistavia. Niin. Ne toimii, Top Secret toimii ihan helvetin hyvin. Sen mä oon nähnyt vähän ajan siitä. Myös siis toi Heimelennätä. Niin. Kummakin niistä, jopa se mikä ei ole tsukkereiden tekemä, niin toimii tosi hyvin. Mutta tää jotenkin tuntuu siis silleen, että vaikka tässä on paljon hyviä juttuja, niin tuntuu, että silti tässä on niinku paljon myös semmoisia juttuja, jotka ei oikein toimi. Niinku, Charlie Sheen, mä tykkään Charlie Sheenistä ja siinä, se jotenkin tää rooli ei mene ihan niinku sinne. Ei mene, joo, ja se, että kun ottaa huomioon, että tää on oikeesti siis tää ylivoimasti hauskin haamu ja mitä haamua, mitä se, tässä niinku odotetaan tää Lloyd Bridges. Joo, Benson. Että se on ihan vitu hyvä hahmo. Joo. Mutta tästä leffasta mä esimerkiksi vähän huomaa sen, että Zuckerin veljekset eivät ole ollut mukana tässä ollenkaan. Niin. Tämä on ihan täysin Abrahamsin oma projekti. Just näin. Ja siis niinku se, että onko siinä ollut vähän sellainen, että se on lähtenyt omille teilleen tässä ja vähän kokeilee. Vähän ehkä epävarma sitten siitä, että mitä se on tekemässä tällä. Mutta, ehkä. Mutta tosiaan siis tämähän oli niin supersuosittu, että jatko-osa oli ihan niin varmaa ja se tuli hyvinkin pian. Joo, kyllä. Mutta no hei, Sylvester Levay, eli sama jätkä, mikä on tehnyt Rocky 4 ja Cobraan musiikit, tekee tässä aika hyvät musiikit kyllä. No niin, ja siis tämä on oikeasti ihan helvetin hyvin kuvattu. Joo. Siis lentokohtaukset on kaikki todella hienosti tehtyjä. Ja täytyy sanoa, että tässä on oivaltavia näitä tämmöisiä fyysisiä gägejä, tiedätkö, että sekin kohtaus, missä ne on, lentokone lentää, ne on siellä ilmassa ja tällä, se yksi ja niin siipi lähtee irti, niin se, niin se pitää käsillä sitä siipeä. Niin just tämmöistä niin Buster Keaton tyylistä fyysistä komediaa, mutta niin, mä ehkä tykkään enemmän niistä siis justin miesjalaston tyylistä komediasta. Kun hän antaa paukkuun koko rahan edestä. Joo. Kyllä, tässä on vähän silleen, ja tässä on vähän liian lapsellista jopa. Paikoin. Mies ja alastomassa asiassa ei mennä kuitenkaan ihan niin lapsen tasolle, mutta tässä mennään välillä semmoisen niin pöhköilyyn, tiedätkö, kun törmätään yhteen, vaikka ja päät lyö yhteen, niin vähän pyörii semmoista niinku. Joo, en mä tiedä, siis ihan ok. En mä tämän päälle halua todellakaan paskantaa. Ei todellakaan. Siis, kyllä se on ihan hyvä. Se oli aikansa tuotos. Joo. Ja tää oli ihan oikeasti, siis kaikki tykkäs tästä. Ei ollut yhtään ainuttakaan tyyppiä, mä en tuntenut, joka ei olisi tykännyt tästä. Ja varmasti kaikki pojat ainakin tykkäs myös Valeria Golinasta, mikä on huomattavan seksikäs muija sitten. Oli silloin ja on vieläkin tänä päivänä. Ja soundtrack, ihan vitu hyvä. Niin, kun on vanhaa Sixteria ja Elvistä. Joo. Kyllä siis kaiken kaikkiaan ei niin hyvä kuin muistin, mutta ihan viihdyttävä pätkä näin. Ja siis sillä että en mä tiedä, voi ehkä olla, että en mä edes varmaan enää katso tätä uudestaan. Mä luulen kanssa, että kyllä se varmaan siinä oli sitten, että mä annan 3 tähteä ja ihan nostalgia
syystä kyllä. Semmoinen heikko 3 tähteä kanssa. No saatan heikko, mä oon ihan ok 3 tähteä. Okei, mä oon heikko. Mä vähän jopa yhdessä vaiheessa 2,5 mietin, mutta kun mä aloin taas miettimään sitä, että siinä on oikeasti vitun hyvä soundtrack, siis niin kuin todella hyvä. Jokainen kohtaus, missä niin kuin tulee tämmöinen pitempi biisi, niin se on oikeasti hyvä se biisi. Joo. Mutta kuitenkin niin sama ohjaaja sitten seuraavana vuonna Jim Abrahams teki... Ei 2 vuotta myöhemmin. Niin, 93 vuonna sitten niin teki sitten jatkoosa Hot Shots Part 2 ja sen me just katsoimme sitten tätä ennen nauhoittaessa. Ja tää oli kanssa semmonen iso ilmiö, kun se tuli ja mä muistan, me käytiin porukalla. Tää on niinku varhaisempia semmosia elokuvateatterin. Me oltiin kaikki samalla luokalla, me käytiin porukalla. Ja se oli se justiin se Adams-teatteri, siis se mikä oli tuossa Hämeenkadun siinä se sisäpihateatteri. Se oli Tampereen siihen aikaan suurin. Mä en tiedä, oliko Hellä vielä suurempi? Niin, no jompikumpi kuitenkin, ne oli ihan vitun isoja. Mutta ne oli ne 2 kilpailevaa titaania siinä. Ne mentiin katsoa ja mä muistan, että tämä oli iso juttu ja malauta kaikki tykkäsi ihan sikana tällä. Ja sama juttu tässä Hot Shots 2. Tätäkään ei ollut katsonut pitkään aikaa. Vähän siinä mielessä, että kannattaa ehkä pitää niinku mieluummin se hyvä vanha muisto siitä sitten, mutta niinku, en mä tiedä. Juonihan tässä on Siis Rambo 3 suoraan. se kun tää apinoi Top Gunia, niin tää tekee sitten enimmäkseen pilaa Rambo 3. Eli siinä Topper Harley on siellä, se on siellä kumitetaistelussa, missä toi... Nallekarkkitappelu. Niin, nallekarkkitappelussa. Kuulostaa vähän oudolta, mutta vähän... Ne hieroo, tiedätkö kickboxerissa, kun ne hieroo lasinsiirroja, niin tässä ne saatana hieroo jotain nallekarkkeja suklaamehussa niin, tai suklaavanukkaassa. Niin, tai Charlie Sheen, että se toisella on ihan lasinsiirroja. Niin, sillähän oli vittu jotain saatana sorvinoita, sorvilastoja vittu. Joo, mutta joo. Ja sitten tässä näyttelee uutena äijänä, sitten näyttelee saakeli itse Richard Crenna, siis ihan täsmälleen sama hahmo kuin toi Trautmanin. Joo, ja... Siis niin kun, se alkaa heti automaattisesti naurattaa kyllä. Koska se vetää niinku ihan sama puheet kuin Rambossa, mutta tässä se vetää, niinku, että kertoo jotain 3 eri nallesta tarinoita, kun on syönyt kuumaa puuroa. Ja... Joo, mutta anyways, juoni on siis se, että niin kun sen sijaan, että Trautman ei ole kidnappattu, niin se on se toinen se äijä, se Dexter jotain, mitä esittää muuten siis toi Rowan Atkinson, niin niiden kommandoporukka on siis kaapattu tuolla Irakissa ne suorittamassa salaista tehtäviä Saddamin kartanolla ja sitten Topper, Harley ja kumppanit sitten houkutellaan sitten tähän tehtävälle sitten, että mennään Irakiin ja hyökkään sinne ja mukaan lähtee myös sitten Amiraali Benson, joka on nyt tässä filmissä, se on sitten tämä Lloyd Bridges on Yhdysvaltain presidentti sitten ja sitten mukaan... Aivan hulvata hahmo. Joo, ja tätä johtaa sitten tämä justiin tämä Trautman, tai siis toisin sanoen Denton Walters, jota siis Richard Crenna esittää. Joo, ja samalla se on se Miguel Ferris. Miguel Ferrer on tässä. Eikö Ferrer, niin. Joo, ja sitten myös huumaavana kaunottarina löytyy sitten toi Brenda Bakken esittämä Michelle sitten. Joka on tullut tunnetuksi kaappausraiteilla. Joo, siis... Paljasta pintaa näytteli siinä. Ei siinä tainnut kyllä ihan näkyä. No, oliko noin? Niin, mut siis... Aika lähellä kuitenkin. Sakeli viekö Brenda Bakken, niin miksi... Siis todella näyttävä nainen. Niin ja siis niinku, vittu, missä muissa se leffoissa, niinku, muistaakseni se mistään muussa? Se on varmaan mennyt ihan hyvinhän se näyttelee, ei sillä ole mitään. Niin molemmissa. Siis niinku tossa kaappaus... ulkoiset avut ja sitten myöskin se, että se osaa näytellä. Sakeli pitää. Mä ottaa oikein selvää. Joo, olisikohan Brenda Bakke joutunut sitten johonkin tämmöiseen suoraan videolla limboon sitten, että en tiedä. Mutta joo, niin. Tämä porukka lähtee sinne sitten Irakiin suorittaa tehtävää ja yksi on sitten myyrä ja sitähän etsitään siinä. Mutta tämä elokuvan ehdottomasti keskiössä on siis loputon määrä tämmöisiä toimintakohtauksia, missä on loputon määrä sketsejä. Jostain toisesta leffasta revitty joku. Slapstick-sketsejä ja sitten tosi tyhmää huumoria. Musta tuntuu, että siis toi Jim Abrahams, tässä se on paljon itsevarmempi tähän. Se ei tiennyt jo mitään, koska se oli se hitti oli tehty alle, nyt oli vähän helpompi lähteä tähän. Siis tuntuu, että se on enemmän sinut tämän konseptin kanssa. Ja myös siis ehkä jopa siis Charlie Sheenikin tuntuu, että se tietää paljon paremmin. Joo, mä olin kanssa. Niin. Musta tossa se oli ykkönen oli liikaa tuon Lloyd Bridgesin varassa, niin tässä Charlie Sheenikin oli hauska, että ei ollut silleen. Siis, tiedätkö kuka hahmo oli tässä vähiten hauska? Vittu Ronan Atkinson. Niin oli, mikä on yllättävää. Siis ammattikoomikko jää
perustallajien niin kuin jalkoihin. Toisaalta se roolikaan ehkä anna tilaisuuksia. Se on semmoinen kusipää britti, joka niin valittaa koko ajan. Niin mä haluan nyt vettä. Niin. Mä en pysty kävelemään. Vittu, tiedätkö mitä ne teki? Ne sitoi mun kengännauhat yhteen. Se on hyvä se. Sitten toi kattoo toi Topperhan. Bastards. Ei kun umppariin. Bastards. Niin, knat. Bastards. niin. Joo, tämmöistä huumoria tää on täynnä. Ja siis mun täytyy sanoa, että siis tällä, aina kun mä mietin hotshotseja, niin suurin osa asioista, mitä mulle tulee mieleen, tulee tästä jatko-osasta. Tää on mun mielestä paljon parempi leffa. Ja vielä tänäkin päivänä, siis tää oli parempi, mitä mä muistin kyllä, tää kakkonen. Joo. Jännä kyllä, että kun tämähän oli kans suurmenestys tää kakkonen, niin ei sitten kolmosta sitten kuitenkaan tullut. Niin, ihme kyllä joo. Että olisiko siinä sitten ollut, että tämä kiinteästi nivoutuu tähän Irakin sotaan. Siis tämähän on propaganda-elokuva. Siis tässä lyödään Saddam Husseinin niin sinne vastustajaksi ja sitten se Saddami sekoilee siinä kaikkeen. Se imuroi jotain leivänmurusia rinnalta. Ja sitten camel milkkiä juo. Ja kikkeli menee imuriin. Tässä ja sitten jopa niin se menee, se hajoaa pirstaleiksi ja sitten samalla lailla kuin T-1000 niin yhdistyy sillain uudeksi ja se on koiran naama. Ja siis tämä kuulostaa varmaan tosi kummalliselta, mutta niinku, kannattaa katsoa tämä leffa, jos ei ole ikinä nähnyt, niin siis kyllä mä suosittelen, että tässä on. Joo. Tuossa oli kyllä tommosia aika oivaltaviakin tommosia rip-offeja muista leffoista. Esimerkiksi Basic Instinct-kohtaukset oli kumpikin hyviä. Että tykkäsin, niin se panemiskohtaus ja kuulustelukohtaus oli hyvä. Ja sitten myös Rambo 2, tämä venekohtaus on tässä parodioitu kyllä hauskasti kyllä. Ja siis niin ja siis osas niin näyttelijät toi itsellensä nauraa. Niin tehtiin oikeasti armottomasti niin Platoonista ja Apokalypsen näosta ja Wall Streetista pilaa. Joo, niin tässä on hauska kohtaus, missä tykkiveneet tulee kohtaan niin kuin joella ja sitten siellä on Topper Harley on toisessa ja sitten on Charlie Sheen Apocalypse Nowsta. Eli Martin Sheen. Niin Martin Sheen, niin jos ette tiennyt, hän on isä ja poika sitten. Ne menee toisiaan ohi. Molemmat näyttelee Wall Street. I loved you in Wall Street. Niin kuin, siis sillä ei mitään järkeä siinä kohtauksessa, mutta niin kuin, kyllä mä nauroin. Tietää. Yksi kohtaus, mikä mun mielestä on ehkä kaikkein hauskin tuosta, siis se on se, kun se yrittää salaa ottaa ne, hiljaisesti ottaa se avainnipun sieltä pöydältä, niin se tekee kaikkea muuta. Se sillä luudan varrella osuu ihan joka... Silmämuniin tökkii. Niin, partia nukkuu, niin se osuu sitä niin kuin nenää ja silmiin ja pistää radion päälle ja sieltä tulee jotain... Ja marssimusiikki. Joo, niin kuin pippuria kaatuu sen nenän alle. Ja sitten herää siihen, kun vitu hiiri pikkasen vinkasää. Joo, siis ei siis kyllä täytyy sanoa, että siis nautin tästä kyllä paljon enemmän. Ja toi oli mun mielestä dialogisestikin vitusti. Kyllä. Se oli mennään siis helvetin hyvää läppää, että ne aina jotenkin päätyy jotenkin ihan eri keskusteluun, mihin se pitäisi. Niin joo. Siis siinä missä ykkösessä niin kun, siis parhaat repliikit on tuolla Bensonilla, Lloyd Bridgesissa, niin mun mielestä kaikilla on tässä tosi hyviä repliikkejä. Sopivampia repliikkejä. Kyllä tässä menee 90 minuuttia menee kyllä, kun siivillä menee. Se on mun vuoro nyt aloittaa, niin mä annan tällä arvosan semmoinen solid 4, että tää oli oikeasti jopa todella virkistävä nähdä niin kuin tää kakkonen. Joo, että niin kuin jos mä, niin se just, että mä en tiedä, tuleeko ykköstä katsottua sitten, niin kyllä mä kakkosen varmaan. Ja tää ei vaadi mitenkään, että se pitäisi olla ykkönen katsottu. Todellakaan. Että niin kuin, ei sitä tarvi olla näin, mutta ihan varmasti toi tulee katsottua. Ja toivoisin, kun tulee Abrahams Zucker porukalta, nyt tulee 4K Ultra HD:tä, niin tulee toi Top Secret ja tulee miesjalaston ase. Mun mielestä tuliko vaan ykkönen ja sitten Airplane. Joo. Niin toivottavasti myös Hotshotsit saa sitten 4K ensi iltaansa sitten. En tiedä siitä, se on 20th Century Fox eli Disneyn omistusta nykyään, että onko niillä kiinnostusta. I don't know. Se vielä piti, ettei unohdu sanoa, niin musiikit oli tähän tehnyt Basil Boledouris tähän kakkoseen. Että Sylvester Livä ja tässä oli Basil Boledouris. Ja ihan kovan luokan musahäijät. Hyvältä kuulostaa kyllä. Se jotenkin hassusti, kun miettii, niin Jerry Goldsmithihän teki Ramboon musiikit. Niin tässä se parodioi sitten Jerry Goldsmithia. No niin moni joo. Mutta sitten taas Jerry Goldsmith teki tuohon Total Recalliin. Ja siis sehän on melkein suora rip-offi tuosta Conanin soundtrackista. Että niinku, kyllä ne on pakosti tiedostaa tämän asian ja niinku naureskellut sitä kanssa samaa. Niin ja sitten Hornerin parodioi itteensä, että osaa tehdä tämä James Horner on omaa luokkaansa kopioimaan musiikkia.
Kyllä mä annan kanssa 4 tähteä Hot Shotsille, paljon parempi kuin mitä muistin ja parempi kuin ensimmäinen osa. Nyt sinä kerro oma mielipiteet tonne alas ja paina tykkää ja tilaa Niin, ja lepää rauhassa Jim Abrahams. Kyllä, rest in peace ja kepeät mullat. Over and out.